tervetuloa laatuaan ensimmäisen Findriftin askartelun nurkkauksen pariin. Mulla onkin täällä tänään kaksi apulaista suoraan Villähteen ala-asteen tarkkailuluokalta, Keke ja Pena, tervetuloa. Ja tänään meillä on tässä vähän kilpurin lasikuituosia, mitä sitten korjaillaan studioapulaisten kanssa. Ja tänne saa tänne studioon hakea apulaiseksi Findriftin eri somekanavien kautta. Tämä on tarkoitettu perheen pienimmille, eli äidit ja tyttäret, niin voi laittaa sitten hakemusta eri somekanaviin. Mitäs kaikkia meillä on? TikTokia ja Instagramia ja Facebookia, niin sinne vaan kuule sankoin joukoon laittamaan ihan sellaisia vapaamielisiä, miten se sanotaan? Minä vapaita hakemuksia sitten, niin pääsette tänne studioon mukaan. Ja nyt kun lähdetään lasikuitua korjaamaan, niin no ihan ensiksi ne täytyy rikkoa. Meillä noi kuskit tekee jo heti kesällä kisoissa sellaista alustavaa työtä ja näitä menee näitä kuituuksia. Kato rikki. Morjesta! Tervetuloa, meillä on täällä lasikuidun korjaustudio meneillään ja takapuskurissa on vähän halkeemia ja ruoalla ja sellaista alustavaa työtä kuskit kesällä meille tekee, että talvella on jotain mitä korjata. Ja joo, ensiksi tarvitaan nämä rikkinäiset osat, niitä meillä aina riittää, ja sen lisäksi tarvitaan hartsia ja mittakippo tai sekoituskippo, kopete, sekoitustikku ja pensseli, sakset ja lasikuitumatto. Noin. Sitten siitä kato, haluaako Pena aloittaa? Sinä päästä. Keke voi aloittaa. Aha. Minä voin aloittaa. Keke voi aloittaa, niin ensin laitetaan. Ja unohdit muuten mainita, että joo, kumihanskat, siis hyvät suojaimet pitää olla, kumihanskat. Suojakuvut pitää olla, pojilla ne olikin jo viimeisen päälle, vaikkei sitä pyydettykään, mutta ole hiljaa. Tosta otat nyt, tossa on meillä kovet. No laitetaan kovet. Tonne, ja varmasti ettei sotke sitten. Ei sotke. Noin, ja se laitetaan. Hämmennä sinä sitten. 1-2% seoksella kannattaa tehdä tämä homma, ettei käy mitään vahinkoa. Jos laittaa oikein paljon kovetetta, niin saattaa tulla tulipalo ja koko talli palaa. Että joko laittaa oikean määrän kovetetta tai sitten ottaa ensin hyvät vakuutukset ennen kuin rupeaa tekemään. Varsinkin jos on tuollain aasisekoittamassa. Niin, hyvinhän se sujuu. Ei, sotkuakaan ei tule vielä ainakaan yhtään. Se on vaikuttanut ennenkin. On. Pontikkaa hämmentänyt. Pitäni olla lapsille suunnattuna. No aivan, no, niin Niko voi leikata sitten ylimäärän pois. Kauas tarvitsee sekoittaa. Silleen, että se on hyvin sekoitettu. Mutta se sujuu niin nätisti sulta, että me voidaan hetki katsella tätä. Katsellaan. Ylimääräiset tonne noin. Hienosti. Pena olikin meillä jo sen verran alustavaa työtä tässä tehnyt, että kappaleet oli putsattu. Niitä ei kannata kaikkien kumimujujen päälle alkaa kuiduttelemaan. Ja Kekehän voisi siitä leikata sellaisen kivan soiron nyt ensiksi tonne varovasti niitä saksilla. Hei, saaks näille muuten näille tarkkailuluokkalaisille ne saksia antaa olle? Mielellään ei. No, sovitaan etten antanut ja et sit rupee riehumaan niitten saksia. Ne ei tää osaa ressuka käyttääkö näitä saksia. Eihän tosta tuu yhtään mitään. Tyssä, kun sulla on väärä tortti. Anna minä. Eihän tosta tuu yhtään mitään. Justhan sä näet, kun mä nää saksilla leikkasin. Kato. Tällä. No. Rälläkällä se on sulle paljon nukkaa. Etkä kerro sitten äitille, että mä annan sulle saksia. Joo, se on hyvä. Älä ennen pääsikö. Vahtoutuu vielä. Sitten tämmönen roskikseen. Noin. Otetaanko
tosta nyt sitten ensimmäisenä tämä puskuri käsittelyyn ja pena on kauniisti, on kyllä putsannut. Sitten me tarvitaan tuo pensseli. Ensiksi kannattaa pensselillä laittaa tuohon kato vähän hartsia. Niin saa sitten sen lasikuitumaton pysymään nätisti paikallaan. Noin, ja sitten otetaan tuo lasikuitumatto, laitat siihen levitetyn hartsin päälle sen koko halkeaman matkalta. Ei haittaa, jos menee vähän ylitten, ne sitten leikataan rälläkällä. Sitten siihen rupeat latomaan hartsia silleen kunnolla, että se kastuu ihan se lasikuitumatto siellä. Ilmanpoistoa voi käyttää rullaa, mutta näissä hommissa niin tuo pensselikin riittää. Ei tehdä näyttelyautoja, tehdä kilpureita. En ole kyllä ennen nähnyt, että aasi tekee lasikuitua. Ja yksi arvinen. Tämähän on kaikessa yksinkertaisuudessa on hyvinkin helppoa ja hauskaa hommaa. Haisee pahalle ja lasikuitu kutittaa joka paikkaa. Silleen vähän kenkkua puuhaa, mutta hyvinkin helppoa ja yksinkertaista. Näitä voi jokainen kotitallissaan harrastella. Sitten kun sinne ollaan saatu lasikuitumatta paikalleen, niin sitten jos jää ilmaa jonnekin, niin voi pensselillä sieltä vähän tökkiä. Ja sitten se jätetään kuivumaan ja sitten kun se on kuiva, niin leikataan ylimääräiset pois ja toiselta puolelta sitten kittaillaan raot näpillä. Seuraavassa jaksossa sitten tehdään kinnipöytä. Joo.